Tänään tehdään jauhelihapastaa uunissa. 5 desiä knokkipastaa kiehumaan suolaliemessä hellalle ja sitten lähdetään tekemään. Paistan 400 grammaa jauhelihaa. Mielellään naudanjauhelihaa, mutta mikä tahansa käy. Myös kananjauheliha käy. Loppuvaiheessa niin lisää sinne valkosipuli. Mulla on 4 pientä valkosipulin kynttä. Sitten lisätään tölkillinen tomaattimurskaa. Mulla on tämmöistä yrttistä tomaattimurskaa. Lisää vielä kastikkeeseen pinaattia. Haudutan mielellä lämmöllä noin 5 minuuttia. Niin, mä valutin pastat, keitetyt pastat ja sitten pastat tuonne vuokaan pohjalle. Meillä on täällä pinaatti jauhelihakastike valmiina ja laitetaan se tuohon pastojen päälle. Sitten vaan sekoitetaan ainekset. Lopuksi reilusti juustoraastettavaan pintaan. Tulee hyvä semmonen ruskea pinta ja sitten uuniin 200 astetta, noin puoli tuntia. Sitten uuni. Noin, valmista. Tämä on helppo ja hyvä arkipasta.